Joo, päivää vaan. Nyt kaikki ostamaan halpoja leikkikaluja. Kattokaa, 50 euroa vaan maksaa. 50 euroa. Nyt kannattaa tilata halvalla. Tossakin tommonen, kattokaa. 100 euroa vaan, 98 euroa. Ai, ai, ja halpaa on. Let's go. 98 euroa ihmisen. Miten tuo entinen hinta on ollut noin paljon? 3205 euroa. Nyt saa 98 eurolla. Vittu mitä paskaa. Mikähän tässä mättää? Mikähän tässä ihmiset mättää? Missäs täällä oli? Mönkijätkin oli jossain. Missäs ne mönkijät täältä löytyi? Täällä. Kattokaa. Kyllä on halpaa. TGP Blade, 98 euroa, ennen maksanut 9000, melkein 700 euroa. Nyt saa 98 euroa. Nyt kaikki tilaamaan, nyt on halpaa. Kertokaas mikä tässä mättää. Joku tässä mättää ja pahasti. Tässä lukee näin. 90% alennus. Sale, 90%. Kyllä on halpaa. On. Mikäs sivusto tää nyt oli? Ei tästä nyt näe, saatana. Joo, Facebookista löytyi tällainen tuolta reunasta tosta. EUscooters.com. Sieltä nyt tilaamaan halvalla. Näin.